vuonna 2008 Väinö Aaltosen museotaideviraston konservointia varten. Tähän miljööseen 4 vuosikymmentä kuulunutta teosta peräsivät paikalleen viime vuonna muun muassa Nummenmäen pientalot sekä paikalliset vaikuttajat. Halusimme neljäkin alun juhlistamaan kulttuurivuoden tapahtumiin kuulua Tupakan viikkoa ja näiden avajaisia erityisesti. Useimmat tämän neljäkin varmaan tuntevat, mutta tästä voisi pistää kiertämään pari kuvaa ja vieraita, jotka ovat kuulleet. Kelan liikelaitos joutui toteuttamaan perustusten rakentamistyö kuitenkin arveltu suuremmaksi. En mä oon sitä vaikka tosi kohta, kun mä sivulta mä näin saavutin. Ottaa eteenpäin.